No niin, morjesta kaikille siellä. Mä ajattelin, että mä aloittaisin vaikka tämmösen survivalin, mutta mä mietin, että jos mä tekisin ihan muuten vaan niinku survivalin tällä 1.8.9 versiolla, niin mä mietin, että no miksei, että ihan turhaa paskaa se silti on, mutta ajattelin sieltä tehdä, niin eiköhän mennä vaan. Joo. Mun spawni oli about tässä, niin mennään vaan tänne hakkaamaan sitä puuta. Tää on muuten sitten mun eka video, missä mä puhun nyt mikkiin, mutta ääni saattaa vähän kuulostaa silleen semmoiselta mä oon vähän kipeä. Tai no en oo vähän silleen kipeä, että mä oon ollut kurkusia perhanasti ja niin, että pystyy kuitenkin tehdä kaikkea silleen. Oikein puhuminen vähän vaikeeta. Ei mitään puhumista oikeastaan ollut. Vaan se puhuminen. Pelasin silloin pienenä. Se oli ihan banger. Noin sitten. Noin. Mä en oo kyllä pelannut mineen muutenkaan johonkin pari kuukauteen, niin saatan olla vähän huono tässä pelissä nytten. Kyllä mä ainakin nämä perusasiat tiedän. Eli mennään tänne. Otetaan täältä kiveä. Tää aika muuten achievementteja. Joo, mutta niitä ei näköjään näy. Otetaan siitä nyt jonkun verran. Nyt saadaan. Ainakin tähän aikaan pystyy silleen juosta kuitenkin. Noin. Tää on suoraan joku tämmönen saaristo. Ja siellä on mulla temppeli. Ja toinen temppeli. Tää on 2 temppeliä. Miten täällä on 2 temppeliä ihan vierekkäin? No heti loppu ruoka. Ei hitto. Noin. Oho. Noin. Sitten tää vielä vene.
Tähän aikaan veneet oli just tommosia, että niissä oli vaan tämmönen yksi muoto. Toisaalta siinä pleikkaversiossa ei ollut tällä. Niin, vaikka se saattaa olla kyllä vähän eri versio, mutta aika lailla sama. Niin. Joo. Minne sitä meni? Sen mä kyllä tonne temppelille mene, kun ei mulla oo mitään hyvää kamaa vielä. Meiks mä tonne vai tonne? Tässä on nyt vaihtoehdot. Tää toimii aika jännästi. No, mä menen tänne. Tää vähän saattaa lagittaa tää peli sitten, kun tää versio on muutenkin aika laginen. Vaikka mulla on parin tonnin kone, niin se silti lagaa. Juu. Ja sitten noin. Mitä? Ai niitä. Tähän aikaan noin veneet toimii just tolleen, että jos sitä hyppää pois, niin se hajoaa. Mä oon vaan tällä versiolla mä en oo ikin pelannut survia, mä oon vaan pelannut PvPtä. Sen takia tää saattaa olla mulle vähän vaikeeta. Jos olis jossain vähän uudemmassa versiossa, niin taas ihan easy peasy. Siellä on lampaita. Sen mä muistaa, että tähän aikaan sängyn voi tehdä ihan mistä tahansa. No, kokeillaas. Tehdään vaikka noin. Kyllä niistä tulee sama. Joo. Tämä on kiva. Kuolen ihan just. Toivottavasti toi tuohon. Puol. Tän nyt sitä äkkiä. Noin. Juh. Ei ei pystynyt laittaa. No niin, tänne sitä piffiä. Mä haluun piffiä. No niin. Noin. Noin. Tuosta vähän lisää tikkuja. Tässä mä
näillätään. Tehdään mattoa. No niin, tänne sitä. Joo. Jatketaan matkaa. Siellä on lisää. Siitä on samalla vähän tälleen niinku hyvää pelausta, koska tavallaan kun tää on tää sitten tää on vähän silleen OG vibes, eli pelaan niin silloin jotain näitä vanhoja versioita silloin Survivalia silloin konsolilla. Nyt kun vähän koneella, niin haluan vähän silleen nostalgisempaa. Mä kuolen. Voinko tää nyt olla nälkä? Niin. Mennään tuonne, toi näyttää aika hienolta paikalta. Okei, Ei! Kuolee. Täälläkin. Näyttäkää. Ei lisää. Karkuun. Ei creeperi. Ai niin, täällä ei pysty uida. Täällä ei uida. Kyllä tässä pleikkaversiossa pystyy uida siihen aikaan. Tässä ei pystynyt. Kun eikö se uinti tuli joskus 1.12 vai 1.13? Joskus silloin. Se meni sinne. Ei mä haittaa, pysy vaan siellä. Au. Jos pitäis tänne tekis semmosen basein. Mulla ois ideassa, että millaisen mä tekisin. Vastaavasti nyt ketin puuta. Mä oon ottanut puuta jo aikaa sitten. Tää toimii tällä. Joo. Noneen. Vittu se jäi kyllä. Mitä? Zombivillageri. Kausi toimii.
Tästä tähän tekisi johonkin. Mihin sitä laittais? Mitä täällä on? Ei mitään. Tää on vähän hyvä. Se on niinku semmosen kalliokohtaan. Pistä sen jännästi. Ainakin just semmosen väliaikaisen, ei varmaan niin pitkään tarvii olla, pitää tietysti olla just silleen, että se onnistuu, miten siitä nyt haluukaan. Mennään tänne ylös. Juoksee. Noin. Hei, tää on hieno! Mä menen tohon. Tohon mä teen ton. Se on vesi. Nyt löytyi hieno paikka. Oi, mennäs tippua. Nyt löytyi ihan täydellinen paikka. Au. Siinä meni kaikki. Mene sinä nyt tuut siitä. Eikö se räjähdä? Tässä on pirusti kaalia. Siis johonkin tohon. Huonosti. Eiks tässä asia hyvä? Tähän näin. Joo, tähän tulee ne. Tähän.
X5, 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 niin tämmönen X5-alue. Niin saisko tähän silleen joku semmosen? No niin, siitä menisi. Tässä siitä uusi. Jos korkea tämmönen X4. Mä en tiedä miksi mä oon tämmösiä X4, X5, X6 linjoja juttuja. En mä mikään raksamies oo. Muutenkin silleen, että ei näytä silleen ja tosi kummalta silleen ulkoapäin. Nyt se on tämmönen. Tää tästä vielä pari päin. Noin. Sitten otetaan vielä yksi toinen. On ideassa semmonen, niinku että tähän tulisi semmonen lasi, ja sitten täällä olisi semmonen niinku beissin näköinen. Ihan silleen, ettei täällä mitään kiveä olisi. Eikä vaan, että se alussa seisoo. Se voi ihan hyvin olla ihan pelkkää kiveä. Ja noin, nyt se on hyvä. Tähän pitäis pistää nyt semmonen... Teetiinkö näin aitoja? Joo. Noniin. Tää on nyt silleen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tehdään tähän tämmönen. Noin. Tehdään tähän vaikka tämmönen aita. Tehdään tähän vedi. Noin. Tää keskelle joku matto. Näyttää niin tyhmältä, mutta ihan sama. Laitetaan tän paikka tohon. Eiku itse asiassa mä tiedän. Jos mä laitan ne tähän. Sitten jos mä teen tähän tämmösen. Tähän. Kato tämmönen pikkuinen alusta. Tähän. Tommonen. Tommonen. Noin.
Niin tässä on nyt tämmöset portaat. Ja näköjään siinä on kaikki. Otetaan tänne vähän vielä yksi chesti. Ai niin, uuneja myös tarvii. Otetaan tänne joku tämmönen uunijuttu. Vaikka tähän. Noin. Noin. Tänne laitetaan. Noin. Otetaan johonkin vaikka tää kukka, minkä mä otin silloin. Otetaan se tohon. Alussa tää näyttää tältä. Tähän tulee kyllä sitten vielä hienompi juttu. Silleen. No, en mä oikein tiedä. Eiköhän tässä on nyt kaikki, mitä tässä jaksossa. Niin. Ei mulla kai sitten tässä muuta. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Moro.